on hyvä. Paketti kasaan, hyvä liikkua. Hyvä. Joo vaan, ylös vaan. No vie vielä mattoa, vie mattoa vaan. Lähtee Arttu, sivulle vaan. Hyvä puolustus. Mennään käsillä vähän rauhassa. Rauhasta hengittele, älä puruttaa energiaa, rauhasta.
Lähtee Arttu, lähtee. Sitten hyvä positio. Mikä Tarttu? Ei jää paikalle. Käy vaan, pelaa jalka pois. Käy, älä mene maalle. Jaksaa, töitä vaan. Nyt painetta päälle. Oi, pois vaan. Hyvä. Paino päälle nyt. Täällä olla töitä. Robinson. Sisäkautta käsi siihen. Mutta tällä jalo nyt. No, hyvä. Kari kiinni. Nyt lähdet hakemaan. No rennosti. Jalat auttuna ohi. Paino ei päälle. Ohi. Hyvä. Loppuun asti. Älä laske ohi. Töitä vaan jaloa. Siellä vanti on. Ja selkää. Älä laske niin vaan. Nyt räjähtävyyttä otti enemmän. Arttu enemmän. Oi, hyvä just. Hyvä. Vastaa vaan, hyvää!
minuutti. Liiku, liiku. Minuutti jäljellä vielä jaksaa. Anna selkää. Liiku, liiku. Muista kädet sitten levätä. No, no, töitä, töitä vaan. Nyt kaikki peli klintsit kautta viet mattoon. Ylös vaan. Ylös vaan, Arttu. Hyvä. Ja nyt klintsit kautta. Tulee, tulee. Töitä vaan käsillä. Pelaat käsillä enemmän, just. Huomin saa. Nyt pitää tehdä töitä. Kädet on siinä tarjolla.